Keihänen on loppukilpailussa siis mukana Tero Pitkämäki. Tällä kaudella 86-92. Sen Tero heitti Kuortanen eliittikisoissa. Teemu Virkkalan tämän kauden paras tulos on myöskin Kuortaneelta 86-53, eli suomalaiset ovat lähdössä tähän kisaan mielenkiintoisista asetelmista. Karsinta oli Pitkämäen ja Virkkalan osalta erinomainen. Kumpikin heitti toisella heitollaan vuoren varmasti karsintarajan 81 metriä. Ja karsinnassa voisi sanoa aika tuttuun tapaan Norjan Andreas Torkildsenilla suuria vaikeuksia. Muutenkin karsinnan taso oli vaatimaton. Ja mitä tämä stadion tuuli täällä sitten vaikuttaa ja mitä kaikkea siihen liittyy, se nähdään hetken kuluttua, kun kilpailu pyörähtää käyntiin. Heittopäätyä on nyt vaihdettu ja tuulen suunta on muuttunut myönteiseksi. Ainakin se aiheuttaa, että nyt pitää heittää korkealle. Pitkämäen Tero sen on aina osannut ylös heittämisen. Virkkalan pitää saada vähän keihää se enemmän nostettua. Ja tästä laitetaan homma liikkeelle tämän. Jaha, eipä he vielä laitetakaan. Tovin kestää ennen kuin loppukilpailun konkari, jo 37-vuotias Sergei Makarov pääsee aloittamaan. Muistamme, että Jan Zelezny heitti arvokisan mitalille vielä 40-vuotiaana. Eihän tämä ole ikää eikä mikään. Mieheltä, jonka ennätys on 92-61. Tästä alkaa peli. Makarov pysyy viivan takana ja Keihäs kaartaa yli 80. Haha, näin saatiin mukava alku Keihäskilpailuun. Sergei Makarov, vuoden 2003 maailmanmestari, 2 olympiapronssia pokannut konkari, nakkaa 80-86. Sitten Peter Friedrich, 22-vuotias tsekki, ja hänen avausheittonsa Barbora Spotakovaa seurailee sieltä tsekin avausheittoa, joka kantaa 77 metriin. Sergei Makarov aloitti 80-86. Ja nyt kun muistetaan se, että Friedrichillä on ollut näitä vaivoja viimeisen kuukauden aikana, kuinka paljon ne sitten todellisuudessa vaikuttavat. Hän on heittänyt hurjan tuloksen tällä kaudella 88-23 ja on Euroopan tilaston 2. Mutta näillä tuloksilla tietysti tässä kilpailussa ei ole käyttöä, kun ryhdytään miettimään mitalisijoja. 77-30. Ja sitten Keihäs vasempaan käteen tällä kertaa nuori saksalainen Matthias de Jordo. Hänestä puhuttiin ennen kisaa. Anu Kangas, lajivalmentaja, päävalmentajakin nosti saksalaisen esiin. 8 kisaa tänä kesänä, 5 voittoa. Niistä merkittävin Bergenissä Euroopan Cupissa, jossa Andreas Torkildsen jäi selän taakse. Tosin olosuhteet olivat silloin aivan toisenlaiset kuin tänään. Nyt on De Jordolla mahdollisuus lyödä sitten valtti pöytään heti ensimmäisellä kierroksella. Keihäs nousee korkealle, kuten myötätuulessa on hyvä heittää, ja se menee pitkälle. Se menee 86 metriin. Siinä sitä on sitten muilla pureksimista. Tällainen kaveri on 22-vuotias saksalainen, joka kiskaisee arvokisafinaalin ensimmäisellä kierroksella uuden komean ennätyksensä pitkälle päälle 86 metrin. Siinä Makarovin 88-6 kalpenee 86-22 ja nyt Keihäs-finaali saa heti ensimmäisellä kierroksella sellaista sähköä kuin saada pitääkin. Tämän kaverin huonoin kilpailutulos tänä vuonna on 81 metriä ja hän on heittänyt tasaisesti 84 välikköön ja näytti sen, että korkealle pitää tänään Keihäs laittaa, jos mieli metrejä kerätä. Se oli tosi korkea heitto. Seuraavana sitten heittovuoroon tulee tällä kaudella 81-12 heittänyt Ukrainan Roman Avramenko. Ollut junioreiden maailmanmestaruus- ja Euroopan mestaruuskilpailuissa mitaleilla, mutta niillähän ei tietysti ole näissä aikuisten kisoissa käyttöä, mutta miten vastaa Ukrainalle? Oi. Nyt siellä on vaarassa sekä Avramenko että myöskin toimitsijat, kun hän kompastuu juuri tullessaan viivalle. Ja onneksi Keihäs ei sentään irronnut sen pahemmin kädestä, siitä selvittiin pelkällä säikähdyksellä, mutta siinä meinasi käydä todella pahan luokan vahinko. Piikkarin piikki tökkää ristiaskeleessa rataan ja
silloin ei ole kyllä mitään tehtävissä. Siitä lähdetään ihan hallitsemattomasti. Tosiaan onneksi ei ollut myöhemmässä vetovaiheessa, että keihäs ei lähtenyt mitenkään kovalla vauhdilla. Siitä selvittiin pelkällä säikähdyksellä ja näin Avramenko varmasti kilpailua jatkaa, mutta tässä näette vielä kuinka hän kompastuu ja sitten sen verran on pelimies, että irrottaa otteensa keihäästä, ettei se karkaa käsistä kokonaan. Tästä miehestä Hannu Kangas myös varoitti. Tehot ovat vedossa valtavat. Jos keihäs lähtee hyvään asentoon, Einars Koval saattaa olla yksi loppukilpailun yllättäjistä. No, sellainen normisuoritus, sanotaan näin, reilu 80, mutta hyvä alku kuitenkin Latvian keihäsmaineen puolustajalta. Eriks Rags on myös mukana, mutta Vadims Vasilevskis 3 vuotena päälle 90 metriä heittänyt latvialainen epäonnistui karsinnassa täysin ja hän ei ole keihään loppukilpailussa mukana. Latvialla 2 miestä, Suomella 2 miestä, Ukrainalla 3 miestä keihään heiton loppukilpailussa. Tämän miehen työskentelyä Jan Zelezny arvioi niin, että se on vähän kuin kiharainen maantie. Välillä tulee kovia suorituksia, välillä tulee sitten vähän heikompia. Tällä kaudella keppi on lentänyt kyllä pitkälle 86-45, mutta epävarmuutta on ollut hurjasti. Pystyykö tsekki korjaamaan sen tässä EM-kisassa sitten? Ensimmäinen heitto lähtee ja nousee niin valtavan korkealle, että se tulee kyllä sieltä hyvin nopeasti myöskin alas. Ensimmäinen heitto on vähän samantyyppinen kuin on Viteslav Veseliltä viime aikoina nähty. Hän kilpaili myöskin Suomessa ja silloinkaan heitto ei oikein toiminut. Tämä on heitetty tämä hänen kauden parhaansa jo toukokuun alkupuolella, joten se kertoo siitä, että kyllä tsekillä vielä pitkä matka on koviin tuloksiin. Hän oli karsinnassa mukana Berliinissä, ei selviytynyt loppukilpailuun. Pekingissä oli loppukilpailussa, sijoittui siellä 12. Keihään kärki karkaa aivan liian ylös ja perä lähtee laahamaan. Sen sijaan Kovalsin heitto siinä oli tautia tosi paljon takana, mutta se oli älyttömän matala heitto. Paljon ylemmäs pitää heittää. Toivottavasti Teemu saa nyt nostetta keihässä. Kyllä, sitä häneltä kaipaili myös päävalmentaja. Keihäs ylös, Olympiaviitonen, viime vuoden MM-kisojen yhdeksikkö. Suomalaiset hallitsivat karsintaa. Katsotaan, jatkuuko se nyt keihäs finaalissa. Virkkalan heitto nousee myös alkuvaiheessa niin ylös, että perä jää laahaamaan. Ja veto oli kyllä vahva tässäkin, mutta keihäs ei lähde ollenkaan oikeaan asentoon. Ja näin avaus on vaisu. Se on vajaa 80-metrinen laahamalla. Keihäs menee ja se vie kyllä runsaasti metrejä pois. Reilut 78 metriä, 78,52 ja tässä vaiheessa 4. Joo, ensimmäisen 20 metriä keihäs lentää kärki ylhäällä ja perä alhaalla ja silloin siitä kuolee metrit pois, vaikka tautia olisi kuinka paljon takana. Osakan 7, Helsingin 6, Eriks Rags. Onko hänestä sitten kenties yllättäjäksi tässä kilpailussa? No se on yliastuttu heitto saman tien. Siellä on punainen lippu jo pystyssä, joten Rags ei pysy viivan takana. Hän on tällä kaudella heittänyt 82,05. Ennätys hänellekin päälle 86 metrin, joten sitä potentiaalia varmasti on, mutta kuten sanottu, niin tämän hetken tulostaso kertoo huomattavasti paljon enemmän siitä, millä tasolla mies kulkee. Matias De Zordo johtaa 86-82 omalla ennätystuloksellaan komealla avauskaarella. Hallitseva Euroopan mestari, hallitseva maailmanmestari, hallitseva olympiavoittaja Andreas Thorkildsen, Norja. Karsinnassa vaikeuksia, mutta se ei välttämättä ennakoi mitään tähän loppukilpailuun, jonka Thorkildsen aloittaa vakuuttavasti. On se vaan kova poika. Aivan se ja sama, miten karsinta menee, kun koittaa tosi hetki. Thorkildsen on mies paikallaan. Jan Zelezny seuraa katsomossa tilannetta. Zelezny 11 arvokisamitalin mies. Thorkildsen ilmoitti, että minä haluan vähintään 12. Puolet on koossa. Ja kyllä tämä heitto sellainen on, että silläkin mahdollisesti jo mitali irtoaa. Hän menee keihään kärkeen 10 sentillä ohi De Zordon. Osoittaa heti ekalla heitolla, että askelmerkkiongelmat on taakse jäänyttä elämää. Se lähti hyvästä paikasta viivan takaa, ei tullut heitto yhtä ahtaaksi ja siinä säilyi se rentous. Sitten liikkeellä jo Ukrainan Aleksander Bianicia. Ja hänen avausheittonsa lähtee tästä näin ja keihäs kaartaa ja se kaartaa myöskin päälle 80 metrin. Tällä kaudella 84-11 heittänyt ukrainalainen
joten tällä tavalla hänkin saa kelpoavauksen ensimmäiselle kierrokselle, jossa tosiaan Torkelsen ja De Zordo ovat napauttaneet toisille mukavat pohjat sinne 86-32, 86-22 ja hyvä on myöskin Pianician heitto 81-24. Hän on kilpailussa kolmantena ja sitten on vauhtiradan päässä Osakan maailmanmestari EM2 4 vuoden takaa. Mutta Tero otetaan sieltä pois juuri ratkaisevassa paikassa. Hän aitoo pieneen vastatuuleen 12.63 ja sitten Pitkämäki. Ja sitten Tero Pitkämäen avausheitto lähtee taas ja paina Tero pitkä heitto sieltä korkealle nousee ja lentää yli 80 metriä. Avaus joka tapauksessa Terolta erinomaisen hyvä. Se on tärkeää kuitenkin, siellä jännittävät Hannu Kangas ja Mauri Auvinen. Tärkeää on saada heti pohjalle sellainen heitto, josta on hyvä lähteä ponnistamaan. Kärkeen sillä ei tietenkään ole asiaa. Siellä ovat Torkelsen ja De Zordo, mutta joka tapauksessa Terolta tulee sellainen avaus, joka on 81-47. Menee 23 sentillä ohi Pianitsan ja on kilpailussa kolmantena. Mazurike menee toisellaan yli 5.80, joten tämä kaksikko tällä hetkellä kamppailee kaikkein tiiviimmin mestaruudesta. Sitten Tšekin Peter Friedrich. Pitkä kilpailutauko takana. Hän ei saanut ensimmäistä heittoa lähtemään oikeastaan minnekään, eikä tämä toinenkaan. Keihäs tulee perä laahaten ja Friedrichillä on tiukka paikka. Hän on tällä hetkellä vasta 8. tuloksellaan 77-30. Maanmies Viteclav Veseli on vasta 10. mutta Veselillä on vielä 2 heittoa jäljellä ennen kuin ruvetaan katselemaan, että ketkä ovat ne 8 miestä, jotka menevät 3 viimeiselle heittokierrokselle. Friedrich ei paranna, 77-30. Ja Friedrichillä kyllä 5 ihan toisessa kopioon heittoa, kun ottaa 3 karsintaheittoakin huomioon samalla tavalla. Peräalhaalla lähtee laahaamaan ja hirvittävällä yrityksellä. Kamppailu jatkuu. Tämä mies on ainoa, joka tällä kesänä on voittanut Andreas Torkelsenin. Se tapahtui Eurooppa Cupissa Bergenissä. Vaikka olosuhteet siellä olivatkin äärimmäisen hankalat, niin se kertoo jotain tästä kaverista. Ehkä sitäkin voidaan vielä kertoa, että hän kun heittää ennätyksessä ensimmäisellään 86-22, niin on kysymyksessä kova 22-vuotias. Ei enää mikään lupaus, vaan heittomies. Juniorien 3 vuoden takana Euroopan mestari, mihin yltyy sitten toisella heitollaan. Sekin menee korkealle ja lentää. Ja hirvittävän pitkä paukku tulee. Saksalainen saa loistavaan liitoon keihäänsä jo toisen kerran. Sen näki jo lähdössä heti, että nyt lähtee pitkälle. Ja Matias De Zordohan tässä on tekemässä varsinaista hirmupaukkua. Kaamea heitto 87-81. Kaveri on parantanut yli 3 metriä ennätystään samassa rytäkässä. Jo. Jokohan tässä laitetaan suuri mestarikin todella tiukan paikan eteen. 87-81 ja ykköseksi. Samaa hengenvetoa voi todeta, että kumpikaan suomalaisista ei tällä kaudella ole vastaavaan kaareen pystynyt. Roman Avramenko on täysin sekaisin. Muistamme hänen koreografiansa ensimmäiseltä heittokierrokselta ja nyt tulee sitten ihan puhtaasti läpi juoksu. Häneltä on luonto pois. Ukrainalaisista vain Alexander Pianica on onnistunut. Hän on 4. 81-24. Kyllä siinä nyt Teemu Virkkala ja Tero Pitkämäkikin varmasti saavat miettiä ja aika syvälle sinne pussin pohjalle kaivella, että mistä löytyy sellainen siivu, että nuori saksalainen, joka on tullut hiukan niin kuin kuokka vieraana bileisiin ja siirtynyt keihäskilpailun kärkeen. Sitten Latvian Ainar Skovals, yllätys Olympia 2 2 vuoden takaa. Kovin matalaksi jää Kovalsin heitto ja silloin päädytään 77 metriin. Hän avasi 81-19. Hän on kilpailussa tällä hetkellä 5. mutta kylläpäs
kylläpä saksalainen on lyönyt tähän 2 kierroksella nyt sellaiset paukut kehiin, että alta pois. Nyt vain sitten pitää suomalaisten tietysti ennen kaikkea nousta myöskin kamppailemaan mitalisijoista. Tero Pitkämäki on 3. 81-47, Teemu Virkkala 7. 78-52. Korkeita on De Zordo heitot ollut ja aika kovalla vartalon kierrolla hän heittää, mutta pystyy jatkaa keihän suunnassa aivan loistavasti ja teknisesti kyllä hienoja heittoja ja kaverilla on melkoinen isku nyt päällä. Mutta Torkildsen, hänelle noin on vielä rutiinimetrejä. Viteslav Veseli, tsekki. Avausheitto alle 70 ja sama juttu kuin maanmiehellä Friedrichilläkin. Keihäs nousee aivan pystyyn, perälaahaa. Kyllä Jan Zeleski varmasti puristelee päätään ja ihmettelee, että mitä ihmettä tapahtuu. Täällä on tapahtunut paljon ja Virkkala heittää. Ja lisää tapahtuu. Tohlammin Teemu Virkkala toinen heitto. Ja nyt pitää ladata sitten sellaista 85. Ja sieltä lähtee Virkkalan heittoon. Nousee korkeuksiin ja kantaa 76,5 metriin. Se ei nyt lähde riittävän korkealle. Virkkalan pitää saada sitä korkeutta nyt heittoonsa, mitä Hannu Kangas perään kuulutti, jotta täällä myötätuulisella stadionilla kuitenkin saisi ilmaa sinne keihään alle. Teemun paras 78,52. Tämä kantaa vain 76,94. Lisämetrejä kaivataan miehelle, joka tällä kaudella on parhaimmillaan heittänyt 86,53. Palataan seipään tilanteeseen tuonnempana, koska suurin mielenkiinto suomalaisittain on nyt keihäs paikalla. Eriksen Rags on vielä ilman tulosta, mutta resurssia on hänelläkin. ...77 metriin. Ei yllä Virkkalan mittoihin. Friedrich tällä hetkellä 8. 77,30. Tärkeä olisi, että Teemu säilyttää tuon 7. tai 8. paikkansa, että saa 3 seuraavaa heittoa. Pariisissakin Teemu heräsi heittämään aika myöhään ja 2 viimeistä heittoa oli siellä loistavia. Seipäässä on 3 miestä enää mukana. Lavilleni, Masurik ja Jibilisko. Ja Lavilleniin edellinen hyppy kyllä 5-80 oli hermeettinen, sillä olisi 6 metriä mennyt kyllä varmasti. Andreas Torkildsen tällä kaudella ainoa 90 metrin ylittäjä, tuloksella 90-37, 86-32 ja se oikeuttaa tällä hetkellä kakkospaikkaa. Torkildsenin toinen kiskaisu lähtee korkeana, lentää liitää korkeana ja pitkälle se tulee sekin. Pitkälle se tulee sekin. Kyllä tämä kaveri sellainen kilpailija tosiaan, niin kuin tässä Tapsakin jo sanoi, että karsinta on nyt välillä se ja sama, kunhan selvittää tiensä loppukilpailuun. Jälleen tulee sellainen kiskaisu, että sillä mennään ykköspaikalle. De Zordon 87-81. Nyt siellä ollaan tuloksella 88-37. Nyt 2 heppua on kyllä sellaisilla metriluvuilla, että nyt tarvitaan sitten tietysti suomalaisille aivan kauden parhaita ja myöskin tietysti tarvitaan jopa ennätyksiä. Ja jos peilataan Teroa, niin tarvitaan useampaa vuoteen paras heitto. Kun pääsi käyntiin, saattaa olla, että häntä ei pysäytä mikään. 5.85. Toivottavasti tätä miestäkään ei nyt pysäytä mikään. Tero Pitkämäki toinen heitto. Keihässä perälaahaa. Kyllä suomalaisilla on nyt näiden 2 huippuheiton myötä jotenkin sellainen pakottava, valtava yrittäminen heittämisessään. Ja juuri tällä hetkellä tulostaulu näyttää siltä, että Tero Pitkämäki toki 3. avausheitollaan 81,47. Teemu Virkkala vasta 7. kun 3. heittokierros jo käynnistyy. Torkildsen kyllä käsitteli upeasti ne paineet, mitkä De Zordo asetti hänelle heitonsa. Pysy rentona, pysy avonaisena, erittäin elastisena. Pisti sen keihän pisteenä taivaalle niin kuin hänellä on tapana tehdä. Hallitsee välinen. Katsokaa nyt. Todella rento, helpottunut. Täällä on kisa menossa, ei mitään painetta. Siellä on aika monta kaveria, kun nyt runttaa tuota keihästä. Sergei Makarov, 3. heittokierros lähtee Makarovista liikkeelle ja nyt keihäs lentää aika hyvänäköisessä asennossa. Vähän alle 80 metrin. Pitkämäki on siis 3.
Ja Sergei Makarov on tällä hetkellä 6. tuloksella 80-86. Muistetaan, että Steve Buckley voitti aikanaan 4 peräkkäistä Euroopan mestaruutta. Olisiko Torkildsen avaamassa myös putkea, niin kuin hän itse haastattelussa sanoi. Voitti siis Euroopan mestaruuden 4 vuotta sitten. Buckley voitti 90, 94, 98 ja 2002. Suomellahan on EM-kultaa historian saatossa 4 kertaa. Niistä viimeisin on todella kaukaa. Se on vuodelta 1974 Roomasta, kun Hannes Viitonen heitti Euroopan mestaruuteen, joten sillä puolella, Euroopan mestaruuspuolella, meillä on todella pitkä aika. Äsken heittänyt Venäjän Sergei Makarov saa kyllä keihäänsä hyvään asentoon, mutta tehot eivät enää riitä. Sen sijaan ukrainalaisheittäjä Kosinskilla on suuria vaikeuksia oikeastaan molemmassakin. Keihäs ei lähde ollenkaan niin kuin pitäisi. Ja ehkä nuorella miehellä 21-vuotiaalla on sitten tuossa voimapuolessa, tehopuolessakin vielä aika pitkä matka mestarien vauhtiin. Makarov teknisesti edelleen totta kai 3.7 hyvä, mutta ei enää aivan yllä nuoruusvuosiensa mittoihin. Jos tarkastellaan Torkildsenin kärkitulosta, niin edellisen kerran Tero Pitkämäki on noille lukemille päässyt Stuttgartin maailman tai GP-finaalissa 23.9.2007, eli kohta 3 vuotta sitten. Kyllä se aika paljon on nyt tässä hetkessä kysytty. Kyllä, ja siitä on nimenomaan 3 vuotta, kun Tero on viimeksi sen 90 heittänyt. Kyllä, se on siitä hiukan aikaisemmin Osakassa samana vuonna. Juuri näin. Torkildsen johtaa 88-37. De Zordo 87-81. Pitkämäki 81-47. Ja nyt heittovuoroon tuleva Peter Friedrich. Edelleen kuitenkin Euroopan tilaston kakkosmies tuloksella 88-23. Heitto on ollut sekaisin. 77, 30, 76, 59, mutta potentiaalia tästä 22-vuotiaasta kaverista löytyy, mutta jollain tavalla on aistittavissa se, että tämä pitkä kilpailemattomuus ja toisaalta siihen liittyvä loukkaantuminen ovat sellaisia asioita, että hän ei ole itseään saanut viritettyä aivan samanlaiseen kuntoon. Oli viime kesänä alle 23-vuotiaiden Euroopan mestari, oli mukana myöskin Berliinin loppukilpailussa, siellä sijoitus oli 10. Ja nyt sitten eletään tiukkoja paikkoja sikäli, että hän on sillä kaikkein vaarallisimmilla paikalla 8. ja miehiä puhaltaa vielä takaa. Friedrichin heitto lähtee tässä, se on kovin matala. Ja kun se on matala, niin se putoaa käytännössä koko ajan siihen 76 metriin. Hän joutuu jännittämään kyllä toden teolla, koska hänen takanaan kuitenkin ovat vielä Eriks Raks. Ja sitten siellä on maamies Viteslav Veseli, ehkä he ovat ne potentiaaliset hänen ohittajansa. Ukrainan Avramenkoon ja Kosinskiin ei välttämättä ihan kannata kovin paljon panoksia lisätä. Vain 76-76. Heitti nyt selkeästi matalammalle, kun 3 karsintaheittoa ja 2 ekaa kilpailuheittoa karannut taivaan tuuliin. Nyt oli sitten reikä kyllä ihan liian matalalla, että lähes laakaheitto tonne reiluun 70. No niin, näitte jo miehen. Matias De Zordo, siellä toinen nuori mies Storl, kuulamies, on ehtinyt katsomaan, kuinka maanmies De Zordo pärjää keihäspaikalla. Aika hyvin on poika pärjännyt tähän mennessä. 2 kertaa ennätys, ensin 8.6.22, sitten 8.7.81. Vieläkö löytyy sellaiset eväät, että hän pystyisi nousemaan uudestaan ohi Andreas Torkildsenin, joka seuraa tarkkana. De Zordo, jälleen keihäs nousee korkealle, huuto on kova ja keihäs kaartaa jälleen yli 86 metrin, lähelle 87 metriä. Ei tämän kaverin eväitä ole vielä syöty, ei ollenkaan. Tästä kehkeytyy huikea näytelmä, jossa suomalaiset toistaiseksi sivuosassa, mutta kyllä sinne vielä mahtuu Estradin eturivillekin pääosa rooleihin. Hyvän näköinen heitto jälleen ja kuin oppikirjasta ylös hyvässä asennossa. 2 miestä taitaa sen nyt tässä kilpailussa toistaiseksi vaivattoman näköisesti 87.06.
Ja sitten tapahtuu toisessa paikassa heti Ainars Kovals. Hänen kolmas heitonsa lähtee vihaisesti liikkeelle siitä, mutta sekin tulee aika nopeasti alas, mutta kyllä Kovalsilla, vaikka hän tämän yli astuukin, niin kyllä Hannu Kankaan vinkit siitä, että tämä kaveri saattaisi olla myös aika kova luu, jos saa heiton paikalleen. 2 vuotta sitten olympiakisoissa hän sai sen paikalleen. Siellä on tehoja hurjasti takana, mutta heittää todella alas koko ajan. Ihan samanlainen kuin Vasilevskis. Kun kohdalle osuu, niin keihäs löytyy kyllä kaukaa lähtöpaikasta, mutta toistaiseksi ei ole osunut ja osuu kyllä aika harvoin, että Kovalsin kilpailutulokset on aikamoista haitaria. Valmentaja Jan Zelesny on varmasti mietteliäs, kun suojatti Vyacheslav Veseli 3. kertaa keihäspaikalla. Jälleen hiukan samaa vikaa, perälaahaa ja se tuo keihään nopeasti alas. Tämä on Veselin paras veto ilman muuta tähän kilpailuun, mutta ei ollenkaan riittävän hyvä. Ja täällä on se tilanne, että Suomen Teemu Virkkala on nyt pudonnut 8. Siellä on nimittäin mennyt Ukrainan Roman Avramenko hänen ohitseen. Virkkala on 8. 7.852 ja siellä on ainoastaan Latvian Eriks Rags perässä, joka voisi mennä ohi, mutta Virkkala tietysti voi sitten kohentaa omaa tulostaan tässä ja nyt. Kyllä, ja siellä on Peter Friedrich näin ollen myös ulkona 3. viimeiseltä kierrokselta. Euroopan 2. Teemu Virkkala, hänen 3. heittonsa ja siitä lähtee vihainen Virkkala kiskaisu. Noin se lentää ja liitaa ja menee päälle 80 metrin. Ja nyt hän kamppailee siellä sitten yhdessä Bianitsan, Kovalsin ja Pitkämäen kanssa samoilla lukemilla. Hyvä Teemu. Nyt saatiin jo reippaasti päälle 80 metrinen ja ennen kaikkea 3. paikka tässä nyt on kutittelun alaisuudessa. Sillä paikalla on Pitkämäki 81.47, mutta ei ole enää. Nyt siellä on Teemu Virkkala 81.76. Teemu Virkkala 3. Tero Pitkämäki 4. mutta 2 on ylitse muiden. Torkilseen 88.37. De Zordo 87.81. On varmaa, että molemmat suomalaiset heittää kuitenkin 6 kertaa tässä kisassa ja se on hyvä asia se. Kyllä sieltä vielä pitkälle heitto Teemulta löytyy. Eriksen Rags 11. Hänen pitää parantaa tuimasti, jos haluaa päästä 3 viimeiselle kierrokselle. Tai kun haluaa, mutta ei pääse. Tällä hetkellä Roman Avramenko 7.865 on tuolla 8. sijalla ja hänen paikkansa 3 viimeisellä kierroksella varmistuu. Eli sieltä jäävä tulos. Molemmat tsekit, Veseli ja Friedrich, sitä voidaan pitää ilman muuta yllätyksenä. Ja kyllä Raksiltakin on parhaimmillaan parempaa nähty. Nyt 76.93 jää parhaaksi. Hän on 11 ja Kosinski 12. Tsekit Veseli 9, Friedrich 10. Ja jos ajattelee pitkän ja heittojen kapasiteettia, nyt 8 joukkoon jatkovilta miehiltä Torkildsen, De Zordo, Virkkala, Pitkämäki ja Kovals ovat käytännössä niitä miehiä, jotka pystyvät vielä nykyisistä tuloksista tai Torkildsen ja De Zordon takana olevista nykyisistä tuloksista parantamaan. Bianitsa, Makarov, en jaksa uskoa, että sieltä tulee metriä kovin paljon lisää. Seiväs paikalla ratkeaa Euroopan mestaruus. Giuseppe Gibilisko 3. ja ratkaiseva yritys. Ja sekin on pudotus. Näin käy, että hän jää tulokseen 5.75. Se tarkoittaa sitä, että hän on EM-finaalin 4. ja se tarkoittaa sitä, että kauden tilasto 1. Ranskan Renaud Lavillenie on Euroopan mestari. Maksim Mazurek Ukraina hopeaa ja Puolan Przemysław Zerwinski jatkaa maansa hienoja perinteitä. On EM-pronssilla. Lavillenie korottaa 6.02. Andreas Torkildsen, hänen 3. heittonsa ja nousee todella korkealle ja kaartaa sinne 86 metriin siitä huolimatta. Kyllä Torkildsen on virittänyt itsensä vakuuttavaan iskuun tässä loppukilpailussa. Hänen sarjansa on upeaa nähtävää koko ajan, niin myöskin tämä heitto, joka kantaa 86-30. Ja kyllä kun se asentoon lähtee tälläkin stadionilla, niin kyllä Torkildsenilla koko ajan eväät niihin 90-siin on. Tää heitto laahasi tosi paljon alussa ja siitä lähti kyllä metrejä pois. Jotenkin Torkildsenistä kyllä huokuu semmonen hyvä mieli
positiivisuus, rento asenne ja sitten kun otetaan keihäs käteen, niin tekeminen on älyttömän terävää. Se on rentoa, mutta se on terävää. Ja elastista energiaa on kyllä paljon tuossa varressa ja se lähtee kuin piiska se keihäs ja vielä välinettäkin vähän hallitaan. Niin siinä on sellainen soppa, mikä muuten on vaikea lyödä. En tiedä, oliko tuossa kolmannessa sitten jopa hiukan enemmän jo yritystä. Nyt on Roman Avramenkon yrityksen vuoro. Ja se on 7-9 suurin piirtein. Hän saattaa parantaa. 70. Pijanica. Korjataan sen verran. Se oli Alexander Pijanica, kyllä hänen kolmannen kierroksen heittonsa, joten mies ei missään tapauksessa paranna, koska pojalla on 81-24, jolla hän on kilpailussa heti suomalaisten jälkeen 5. Malttamattomana Tero odottaa siellä, kun hän lähtee saman tien jo vauhtiin. Virkkala meni kakkoseksi, nyt lähtee korkeana Pitkämäen keihäs ja kaartaa sellaiseen mittaan, että hän ohittaa Teemu Virkkalan. Menee kolmanneksi. Suomalaiset vaihtavat nyt näköjään siellä kilpaa paikkaa ja nyt sitten jokaisella kierroksella lisämetrejä. Pitkämäki niitä löytää sieltä tähän kolmannen kierroksen heittoonsa. Teron heitto 82-30, Virkkala 81-76. Torkisen johtaa, De Zordo kakkosena, Pitkämäki kolmantena, Virkkala 4, Pijanica 5 ja Kovals 6. Jo valmentajat sanoi tästä Teron heittämisestä, että se on hetkittäin harjoituksissa ollut jo tosi hyvää ja myöskin metrillisesti hyvää siellä. Pikkusen sitten kilpailutilanteessa on vielä sortunut siitä, mitä on harjoituksissa saanut nokkaa. Tässä vaan pyrkii pysymään rentona ja ennen kaikkea saada vaikutettua tuohon keihääseen pitkä aika ja siitä kautta elastista energiaa ja hyvä noste sinne. Ylöshän Tero osaa heittää. Keihäässä käynnistellään 4. heittokierrosta ja siellä on jo Roman Avramenko, ukrainalainen käynyt ja nyt on vuorossa Sergei Makarov. Mutta kyllä alkaa puhti olla pois Konkarilta, joka sai ensimmäiseen ladattua mukavasti 80-86. Pääsi viimeisenä miehenä mukaan loppukilpailuun. Sekin ratkesi silloin viimeisellä heitollaan, mutta ihan tyylikästä esiintymistä 80. En tiedä, onko siellä jotain pientä vaivaa, kun venäläinen siinä hiukan tutkiskelee, että mikä tilanne on. Jaha, sitten Ainaros Kovals on laittanut lippalakin toisinpäin päähänsä. Katsotaanpa nyt sitten, tuoko se jotain lisää säpinää hänen toimintaansa myöskin heittopaikalla. Hän on 6. Hän on vaarallinen kaveri, 81-19 siellä. Valentina Eiduka tuttuun tapaan seurailee valmennettavansa edesottamuksia. 82-33 kauden tulos ei tietysti paljon kerro, mutta mihin mies sitten yltää, kun saa keihäänsä lentämään. Matala sivallus sieltä lähtee ja saman tien hän kävelee sen myöskin yli, eli edelleen Kovalsilla sama tilanne. Heitot eivät lähde kohdalleen ja silloin tietysti niihin myöskään mittaa hän ei saa. Alexander Pijanica ja hänen heittonsa päälle 80 metrin. Hänen parhaansa 81-24. Tämä on 4. kierroksen heitto ja Pijanica heittää paremmin, eli heittää 82-01. Hän on kilpailussa 4. Torkisen johtaa, De Zordo 2, Pitkämäki 3, Pijanica 4. No niin, Teemu Virkkala putosi ukrainalaisen taakse. Nyt on sitten vastauksen paikka. Kolmannella tuli jo melkein 82. Nyt ei tule mitään kunnollista. Keihään perä jää jälleen laahaamaan ja Virkkala astuu tämän saman tien yli. Teemu painuu kyllä tuossa heiton loppuvaiheessa pahasti kasaan ja silloin ei kyllä saa, pitäisi pysyä isona vaan ja tukijalalla nostetta ja keppiä ylös. Päinvastoin Teemu lysähtää kyllä vähän kasaan ja tehot häviää heitosta. Sieltä sitten puhaltaa Tero Pitkämäki 4. kierroksen heittoonsa. Pitkämäki on 3. kilpailussa. Sieltä lähtee vihainen piiska sivallus ja keihäs kaartaa ja väpättää ja nousee ja menee pidemmälle kuin hänen aikaisempi paras heittonsa. Lähestyy jo 84 metrin viivaa.
Torkelsen ja De Zordo edelleenkin 1. ja 2. ja Pitkämäki tukevasti 3. paikalla. Tämä heitto kaartaa 4 senttiä vaille 84 metriä, 83,96 ja Tero Pitkämäki siis 3. ja Teemu Virkkala nyt 5. tuloksella 81,76. Tässä Andreas Turkilsen, Matias De Zordo astui oman heittonsa yli ja norjalainen lataa jälleen pitkälle, mutta ehkä tämä 4. kierros nyt sitten kärkikaksikon osalta on vähän tällaista hengenvetoa. De Zordon yliastumisen myötä Turkilsen tiesi, että eipä tässä mitään hätää. Johtopaikka on tukevasti minun käsissäni. 84-12 kuitenkin, joten sarja on vakuuttava. Ja piikkinä toisen kierroksen 88-32. Ja loppupisteet 6823, EM-pisteet Dobrinska 6778 kakkoseksi ja Jennifer Öser EM-pronssia 6683. Ja tässä sitten Aleksander Bianic ja hänen 5. kierroksen heittonsa. Hän kutitteli vähän jopa 3. paikkaa edellisellä kierroksella heittämällä 82,01. Pitkämäki latasi kuitenkin heti perään 83,96 varmemmaksi vakuudeksi. Ja tämä Bianician heitto ei hänen osakkeitaan tässä paranna. Hänen 5. kierroksen heittonsa on vain 76,59. Suomalaisten edelliset heitot tulivat kuvanauhalta, mutta nyt ollaan sitten normitilanteessa. Eli Teemu Virkkala jälleen uudestaan vauhtiradan päässä suorassa lähetyksessä EM Barcelonasta. Ja nyt pannaan sitten mitaleja jakoon. Teemu Virkkalalla ei vielä sellaista ole. On olympiakisojen 5. sija. Toivottavasti mies nyt pysyy isona. Ei painu tuossa vetovaiheessa liian alas ja saa keihänsä hyvään asentoon. Kyllä se on sarjan toiseksi paras, jälleen yli 80, mutta sijoitus ei muutu. Hän on samalla sijalla kuin 2 kesää sitten Pekingin olympiafinaalissa, eli edelleen 5. 81-14 kantaa tämä. Tero Pitkämäki. Sieltä lähtevät näköjään kotiväelle onnittelut. 83-96. Vieläkö Terolta löytyisi vimmaa heittää? Nousee valtavan korkealle. Nyt menee pitkälle. Nyt menee pitkälle. Kyllä. No niin. Löytyyhän sieltä Pitkämäeltäkin kunnon värinää, kun sitä tarvitaan. De Zordon heitto on 87-81 ja Pitkämäki lataa tällä 5. kierroksella nyt sellaisen paukun, että siinä on jopa kauden ykköstulos vaarassa 86-67. Ei aivan kauden parhaaseensa, joka on kuortolilta 86-92, mutta Tero Pitkämäki vieläkö löytyisi sitten viimeisellä kierroksella? Ei se vaadi enää kuin se reilun metrin. Edellinen oli jo hyvä, mutta siitä laahasi kyllä perämetrejä pois. Nyt se lähti parempaan asentoon. Valtavan ylös. Nico De Zordonkin kaikki heitot olleet, samoin Turkilsen. Kyllä se totuus on vaan tähän keliin nyt heittää tosiaan taivaisiin tonne. Siellä on myötätuuli, niin tuulen kuljetettavaksi sitä keihästä. Ja saada se sinne niin, että se menee pisteenä eikä lähde metrejä heti tuosta alkulennosta pois. Se oli hyvä heitto Terolta ja kuitenkin ollaan lähellä kauden parasta arvokisan finaalissa. Nyt voi sanoa, että on onnistuminen. Kyllä, se on kauden toiseksi paras heitto Terolla. 86-92 on paras. Ja nyt tämä toinen heitto siis 86-67. Hän on kilpailussa 3. Ja sitten De Zordo lyö Barcelonan Olympiastadionille lauteille vähän lisää löylyä ja katsoo, että vieläkö yleisö syttyy ja vieläkö kaverin paikat kestävät, kun 2 heittäjää on jäljellä 5. kierrokselta. Näin on tosiaankin. 22-vuotias saksalainen Matias De Zordo on jo 2 parantanut tässä kilpailussa ennätystään ja vielä varmuuden vakuudeksi 3. 87.06. 4. oli yliastuttu. Nyt viimeistä edellinen heitto. Se nousee jälleen korkealle ja huudon saattelemana, mutta ei tule nyt kuin reiluun 80 metriin.
tulos kuitenkin. Olisiko niin, että De Zordolla sittenkin alkaa hiukan jo takki tyhjetä? Vaikka hartiat ovat leveät, niin paras puhti näyttäisi olevan ainakin tilapäisesti poissa. Ja Thorkildsen tekee tutun ratkaisun hänelle. Hän hiukan säästelee. Toteaa, että mitäpä sitä suotta tässä rykimään, kun pojat eivät tuon parempaan pysty. Ja jättää 5. kierroksen heittonsa heittämättä. Ei ole ihme, että Zordolla vähän akku tai patteri tyhjenee. Hän on heittänyt uransa 3 pisintä heittoa tähän kilpailuun. Ja se imee kyllä kropasta tehoja ulos. Nyt vaan sitten pitää pystyä lataamaan vielä viimeiseen heittoon, jos meinaa taistella mestaruudesta. Jos hän olisi ylittänyt tuon 6.02, olisi se ollut kisaennätys. Rodion Gataulinin Helsingin voittotulos tasan 6 metriä jäi voimaan. Ukrainalaisen keihäsmiehen parhaaksi tulokseksi saattaa tulla tämä viimeisen kierroksen heitto. Hänellä on nimittäin Roman Avramenkolla vain 1 onnistunut heitto. 3. kierroksen 78-65. Nyt hän parantaa 79-52 ja sillä irtoaa EM-kisojen 8. sija. Varmasti pieni pettymys kilpailussa. Nyt on jälleen Kovals näköjään hakee myös sitä tuntumaa siihen, että pidetään lippalakkia vuoron perään eri tavalla. Sergei Makarov jättää viimeisen heittonsa käyttämättä. Kertoo juuri siitä, että hän ei sitä pysty enää tosiaan tekemään. Se näyttikin vähän siltä. Tässä on vaaran paikka, jos tämä kaveri saa heittonsa toimimaan. Ja keppi kaartaa sinne 80 metrin paremmalle puolelle. Ei uhkaa Virkkalaa, saati sitten Pitkämäkeä. Einars Kovals on kilpailun 6. 81-19 on hänen parhaansa. Ja hänellä on sarjassa vain 3 onnistunutta heittoa. Tämä viimeinen 80-55. Einars Kovals viime Euroopan mestaruuskilpailujen 5. on nyt sitten 4 vuotta myöhemmin 6. Latvialaisten kokonaispanos jää aika vaisuksi. Odotuksiin nähden Eriks Rags jää 11. Teemu Virkkala. Tuleeko jo kiire sitten? Hän taisi odotella siellä mieluisaa keihästä. Kävi sitten telineestä sen kuitenkin toisen hakemassa. Näytti hetken siltä, että mies otti siinä jo muutama juoksuaskeleen. Nyt on kuitenkin keihäs kädessä ja viimeinen heitto edessä. Hän on edelleen 5. tuloksellaan 81-76 ja se on Toholammin miehen arvokisauran paras sijoitus, mutta sen hän voisi tässä viimeisellä heitolla laittaa kertaheitolla sananmukaisesti uusiksi. Perä jää kuitenkin hiukan laahaamaan. Se vie parasta voimaa yli 80 metriin kuitenkin, mutta taitaa käydä niin, että Alexander Pianichan 82.01 on Virkkalalle tällä kertaa liikaa ja hän tulee sijoittumaan kuten Pekingissä 2008 arvokisafinaalissa 5. tuloksella 81-76. Karsinnassa meni yli 83 metriä ja kyllä olemus sen kertoo, että pettymys tuo taitaa olla. Ei oikein yhtään hyvää heittoa saanut Teemosella, teknisesti hyvää heittoa tähän. Heitti kyllä yli 80-vuotiaita 3 kappaletta tässä, mutta ei niistä yksikään ollut semmoinen heitto, mihin Teemu pystyy parhaimmillaan. Ja nyt taitaa käydä niin, että 4 viimeistä miestä joutuvat hetken odottamaan, nimittäin on alkamassa mielenkiintoinen 5000 metrin loppukilpailu. Ja tosiaan kun katselee Euroopan tilastoja, niin siellä näkyy, että vauhtia ei ole pitkään aikaan pidetty. Sitten Pianician viimeinen heitto ja se lähtee hänen kädestään vihaisesti ja kantaa 75,5 metriin ja hän astuu sen yli. Joten Alexander Pianicia on kilpailussa 4.
ja hänen tuloksensa 82.01. Joka tapauksessa hieno suoritus Aleksander Bianicialta, ukrainalaiselta, ja sitten on Tero Pitkämäki vauhtiradan päässä. Lyö nyt Tero sitten se metri siihen vielä lisää, vähän enemmän. 86-67, hän on kolmantena, 87-81, Matias Sordo kakkosena. Torkelsen johtaa, Tero Pitkämäki viimeinen heitto, siitä lähtee Tero kädestä, viimeinen kiskaisu, nousee korkealle, menee pitkälle, mutta ei mene riittävän pitkälle. On se pitkä sekin, mutta ei niin pitkä, että hän Sordon pystyisi sillä ohittamaan. Joka tapauksessa Tero Pitkämäki on kolmas, ja näin ollen Tero jatkaa erinomaista sarjaansa Euroopan mestaruuskilpailussa. 4 vuotta sitten kakkonen ja nyt kolmonen. Viimeinen heitto 86-31. Hän heittää tähän kilpailuun tämän kesän kakkosheiton ja kolmosheiton. Siitä tulee arvosanaksi kiitettävä. Ehdottomasti kiitettävä. 4. heitto antoi jo suuntaa, siinä oli oikea tauti takana, siitä vielä laahas metrit pois, mutta 5. ja 6. heitto oli parasta Teroa, mitä on koko kesänä nähty kuortaneen 1 heiton ohella. Ei sen enempää arvokisafinaalissa voi pyytää, ja vielä kun on vähän ollut kyynärpääongelmia, ne ei todennäköisesti tänään haitanneet Teroa laisinkaan. Upea esitys, täysipainoinen. Tällä kertaa on 2 parempaa miestä, ja nämä miehet on molemmat heittänyt monta pitkää heittoa tähän kisaan, joten ei ole tuurista kysymys. 4. arvokisamitali Tero Pitkämäelle, ja Suomen mitalitili näissä kisoissa siis auki, ja sitten Matias de Zordo. Torkelsenin johtotulos 88-37. Sen tiedämme, että norjalainen ottaa jo 7. arvokisamitalin. Värjön auki, Matias de Zordo lataa vielä viimeisen, saa jälleen keihään nousemaan korkealle, ja se kantaa 84 metriin, ja se tarkoittaa sitä, että hän on EM-kisojen hopeamitalimies. Hattua päästä ja korkealle, kova temppu 22-vuotiaalta saksalaiselta, mutta juuri nyt tuntuu siltä, että Andreas Torkelsenia ei pysäytä mikään eikä kukaan. Toinen Euroopan mestaruus putkeen, ja hän on myös hallitseva maailmanmestari, hallitseva olympiavoittaja. Kovan täytyy olla se kivenkova, joka norjalaiskuninkaan jossakin kohtaa valtaistuimelta syrjäyttää. Hän hamuaa Jan Zelesnin mainetekojen ylittäjäksi. 7. arvokisamitali, ja sekin on väriltään kultainen. Torkelsen päättää keihäskilpailun. Hän haluaa vielä kerran esiintyä Barcelonan yleisölle, ja esiintyy varsin tyylikkäästi. Reilu 83-metrinen päättää hommat. Tällä kertaa kiitos ja kumarrus. Tässä on keihäsmaailman kiistaton kuningas. Siitä ei pääse mihinkään. Olkoot Matias de Zordo sitten prinssi. Hän heitti uransa 3 pisintä heittoa, kuten Mika totesi. Se on miehen työ. Ja Tero Pitkämäki palasi viime vuoden vaikeuksien jälkeen. Sairastelu vei parhaan tilan ja iskun Berliinin MM-loppukilpailussa. Nyt takaisin mitalikantaan, uran 4. arvokisamitali. Ja myös on huomionarvoista se, että Saksan edellinen arvokisamitali on vuodelta 2003. MM-kisoista Boris Henry oli mitaleilla, ja sitten mennään vuoteen 2002, jolloin hän oli EM-kisoissa myöskin pronssilla. Eli myös Saksa palaa arvokisoissa mitaleille. Joukkoa vetää Alistair Craig, ja siinä kävi jo kerran kurkkaamassa myöskin Haile Ibrahimov. Siinä kurkkii Suomen ensimmäinen mitalisti näissä Euroopan mestaruuskilpailuissa, ja Torkelsen laittaa näköjään siellä painiksikin. Siitä voisi vielä nakata ristivyön, tosin epäilen kyllä, että Nurmomies osaa sen paremmin kuin Torkelsen, jos on pakko se tehdä. Joka tapauksessa tämä on kaveri tällä hetkellä, joka putsaa pöydän koko ajan hämmästyttävällä varmuudella, ja kovilla tuloksilla hän sitä tekee. Mutta hieno oli myöskin Teron heitto 86-67, ja sillä tulee EM-pronssia. Sinne tulee nyt sitten Teron mitalikaappiin voidaan raivata lisää tilaa. Osakan maailmanmestari, Pekingin 3, Euroopan mestaruuskilpailujen 2 ja 3. Siinä on Teron saalis tähän mennessä, ja lisää todennäköisesti on tulossa. Mikäpä sen estäisi. Teemu Virkkala uransa parhaaseen arvokisasuoritukseen 81-76 tuloksella.
Ja 3 vuotta täyttyy siitä, kun on Torkildsien viimeisessä arvokisoissa jollekin hävinnyt ja se oli Osakassa. Silloin voittaja mestarin nimi oli Tero Pitkämäki. Sen jälkeen täysin suvereeni kuningas arvokisa-areenoilla. Teemu Virkkala, finaali on takana, hyvä yritys, ei tällä kertaa riittänyt. Minkälainen maku tästä kuitenkin 5. sijasta jäi? No en löytänyt sitä hyvää videttä, että teknisesti kaikki oli yhtä huonoja oikeastaan. Kuitenkin 81 tuli, taisi olla 3 yli 81. Mikä sitten teknisesti oli se suurin Akileen kantapää? Se on siellä ajoituspuolella, mikä se on mua vaivannut koko ajan. En tiedä. Nyt kuitenkin tosiaan 5. arvokisasijoitus. Tyydyttääkö se millään tavalla? Ei kyllä millään tavalla. Kalle oman tason heitettiin reippaasti. Ja varmasti kuitenkin jäi näyttöhaluja sitten kauden loppuun näyttää muille ja itsellesikin, että kyllä se jälleen se hyvä kaari löytyy, eikö näin ole? Joo, kyllä tämä oli vain yksi kisa muiden joukossa, että tästä on hyvä yrittää lähteä parantamaan ainakin. Ainakaan paljon huonommin voi heittää. No 5. sija, kuten sanottu, se on hyvä suoritus. Kiitos tästä. Kiitos. Tero Pitkämäki, ihan alkuun lämpimät onnittelut. Uran 4. arvokisamitali, miltä se tuntuu? Kiitos. Kyllä se ihan hyvältä näin vaikean kauden jälkeen tuntuu himmeämpikin mitali. Täytyy sanoa, että se taistelu ja kisan taso oli kyllä aika mieletön. Kerro vähän niistä tunteista, mitä koit, kun ensin siinä norjalainen ja saksalainen laittavat kovia kaaria. Itse pystyt kaiken aikaa rutistamaan ja nostamaan myös tasoasi. No joo, kisa lähti mun osalta käyntiin vähän nihkeästi, että ajoituksessa oli aika paljon ongelmia ja sitten 3 kierroksen jälkeen otin vähän vauhtia pois ja alkoi vähän ajoitusta löytymään siihen heittoon. Ja sain kiristettyä 2 viimeisellä kierroksella sitten 86-mettiset, mihin nyt tällä kunnolla pystyy, niin siinä mielessä jäi ihan hyvä maku kisasta. Niin teknisesti nuo heitot näytti kuitenkin varmaan aika lähelle kauden parhaalta. Tuntuuko ne myös siltä? Joo, kauden parasta esitin tänään ja alkukierroksella oli vähän hankala tuuli, että se vähän tyyntyi tässä loppua kohden ja helpotti ainakin mun heittämistä. Miten se kyynärpää, mistä puhuttiin ja on puhuttu tietysti paljon, tuntuuko se tänään pahalta missään vaiheessa? No ei se tuossa kisassa enää tuntunut, että veirytellessä oli vähän kipiä, mutta ei vaikuttanut kyllä tuloksiin tänään. Tuossa oli tietysti kisan aikana aika paljon taukoja, joudutte odottelemaan. Miltä se tuntui ja kuinka paljon se haittasi myöskin keskittymistä? Ei se haitannut, se kuuluu näihin arvokisoihin nämä tauot ja se pitää vaan ottaa huomioon ja koittaa pitää se vire koko ajan se kisan aikana yllä ja aina pitää mielessä, että heittoja on viimeiseen kierrokseen asti. Bronssi, se on upea saavutus. Yllättekö tänään missään vaiheessa se, että myös saksalaisheittäjä pystyy tänään venyttämään kerta toisensa jälkeen noin kovia kaaria? No kyllä tietysti yllätti ja pidi häntä mustauna hevosena ja kun tänään oli huipputuulet vasuriheittäjälle, niin tiesi jo verrytellessä, että varmaan tulee olemaan kova luu tänään. Eli sä uskot, että niistä vasuriheittäjille niistä tuulista oli noin paljon etua? No kyllä siitä vähän, mutta olisi muutenkin ollut paha lyötävissä. No nyt tosiaan pronssimitali. Miltä se kaiken kaikkiaan tuntuu? Mikä on se päällimmäinen fiilis ja minkä arvosanan annat itsellesi? No kyllä mä annan arvosanan 8,5, että kauden paras olisi vielä saanut tulla, niin olisin 9 sen antanut. Ja kyllä tässä on nyt ihan hyvä fiilis, että vaikea valmistautuminen ollut ja kyynärpää vähän haitannut harjoittelua, niin kyllä tämä ihan hieno juttu oli. Ehdottomasti näin. Vielä kerran paljon onnea. Kiitos. Andreas Torkelsen, once again a winner. You've lost in the major competition last time in Osaka 2007. How does it feel? I'm incredibly happy with today. It was such an exciting competition. It was first time in I think this year where we had really such a tough competition, and it makes it fun. And I'm just happy that I could. Every time he went, DeSordo went out and got a good mark. I'm just happy I could go a little bit better. But it made it a lot of fun. But you had fully confident, and you were fully confident all the time that you can beat and push all the way. Yeah, I felt that I had a lot in me today, and I proved it in the second round with 88 meters. It was a little bit difficult conditions today with a little bit of swirling wind and tailwind off the left side. So I'm really happy that I was able to put out such a good result. Thanks a lot and congratulations. Thank you.